pastan ketjuissa ruuasta yleensä tästä. Kerupissa ja noista tapahtumissa. Uimahdosta on kotoisin ja kuvennella on luokalla tuli semmonen joku paha elämys, että mistä lokokki. Yläaste oli helppo lähteä nostamaan numeroita, että me pesin sinne kokkikouluun. Joensuun koulu tässä 2 vuotta. Sitten oli Kuopiossa vuoden ravintolakoulu. Sitten töitä ja välillä sitten vähän vuorosta vastaavan koulutusta. Kiertänyt tässä Pohjois-Karjalan ravintolassa. Pääsääntöisesti yksityis. Sitten jossain vaiheessa rupesi tuo iltatyö tympimään, niin lähin sitten koulun puolelle. Olin tuotekehitystä ja vähän opetusta. Sitten se taas meri veti tänne ravintolaan ja niin olin tuossa Lapassionissa. Ja sitten tässä Kerupissa on ollut vähän yli 4 vuotta. 5 rokki. Yes. Ja sun tämä on hyvä, on tämä Kerupi ja osakeyhtiö se Pop Musical ry omistaa. Voittoa tavoittelematon yhdistys omistaa voittoa tavoittelevan yrityksen. Kerupi tyylisesti tehdään ruokka, voidaan tehdä burgereita, mutta voidaan tehdä sitten juhlakaava illallisia. Elementtiä ei välttämättä ole 26 ylämaltaisella, että nostettaisiin siinä tehdä niin sanotusti ronski, mutta ei kuitenkaan mikään övereitä. Pyrittää siihen makkuun ajattelemaan ruuvassa ja siksi meillä on hiilikriili tuolla ja tämmöisiä perinteisiä savustumia siis paikallisia kotimaisia raaka-aineita pääsääntöisesti. Jos teille haluaa töihin, niin mikä on paras kanava sitten? No se paras kanava on sitten työharjoittelua. No kaikkihan haluaa hyviä tyyppiä palkata. Tietysti ammattitaito tietysti pitää olla jonninmoinen ja jos on nuoria, eli me on palkannut viimeiset 10 vuotta 90% työntekijöitä niin harjoittelun kautta. Kun on asenne kohdilla ja on näyttänyt jo kyntensä siinä harjoittelun aikana, niin että siitä voisi sitten lähteä kouluttamaan. Ja tehdään nytkin. Asenne pitää olla silleen, että kiinnostaa se ruoanlaitto tai se mihinkä tullutkin, jos olin puolelle, niin se pitää kiinnostaa se asiakaspalvelu. Sillä päässä ei pitäisi. Siis ammattitaito on aina hyväksi ja kokemus. Mutta pitää olla monenmoista, että pitää olla nuorta ja vanhempaa. Meitä ei ole vanhempaa tästä. Mä kysyn vielä, että miten paljon teillä on lounaskävijöitä päivittäin suunnilleen? Semmoinen vähän yli 100 on nyt. Semmoinen vähintään. Sitten tietysti jos on ryhmiä. Tässähän on 1040 anniskelupaikka tässä talossa. Se onhan mennyt muutama sata ihmistä syömään sitä rakkaan. Joku 600 on vähän yli 600 on parhaimmillaan. Nyt aikaa syömässä tässä talossa. Sitten jos rokkiviikon loppu ajatellaan, niin silloin mennään 20 000 anniskelupaikkaa. Ei pelkästään täällä. Parhaimmillaan on ollut 8 ravintolaa toiminnassa. Tämä talo ei ole ikinä ole niin kovassa käytössä ollut Kerupilla. Tietysti sitten on haasteellinenhan meillä on. Tekanakki bändi soittaa tuossa talo täynnä on rokkareita ja tullut tietysti ekana syömään ja voi olla niin lounassa sitä ennen. Sitten illalla yöllä on disco ja sitten seuraavana aamuna pitää olla kaikki tip-top ja äitiinpäivä tullaan vastaan, niin tullaan. Siinä ihan oikeasti on haaste se, että saa se puhtana vietty ja olisi siisti myytäneet sitten niille äitiä raikasta tulossa. Ei ole ihan helppo rasta.